Siellä on toinen näyttää ja tuo hyvä. Säädö. Ja duusi. Ei jaksanut käydä. Kun ne oli vaan kaikki pakko. Noin. Viime keväänä kun ne Saiderissa ja Sami, niin eihän ne pärjännyt Tapiolla puolelle olla. Mitäs noi on? Korppeja. Täh? Korppeja. Tälle ihan kerkee härnää. Mun mielestä mitä tuossa näkee se, että kuinka niinku reissuat käyvät. Se on tämmöistä niinku verkkoa tehty tehdään. Ja pitää mennä siitä läpi. Nyt jos ei mitään muuta. Nyt joutais sinne. Ei tää ei mennä menee niin saatana kova. Että on selkeästi matkuuttama, niin ei Absoluuttiarvoilla on niin paljon merkitystä, koska ne on eri Tää vähän tuulee, haittaisikohan se sua? Tossa se Niin. ei oo ihan häiriötä tai joo. Vittu mitä hyttysiä, helvetti. Saatana, tästä lennättämisestä yhtään. Tää on nyt kaunoina, kyllä tää on toisin. Osuuko Sivari? Haluatko Tero koittaa? Tässä olisi vielä sähköä. Käännätkö sä oikein päin sen? Siksi aikaa. Ajatko sä sitten itse ylös alasi mieluummin, kun sulla et saat valmiiksi näyttää? Voi olla kiva. Ei saa jätä taidippiä tuohon kelaan. Eikö osu Sivarimaa? Eikö tota kelaama hivottaa? Okei. Teron vuoro se koittaa. Meneekö tuo sama kuin Jämihallissa liikaa osia? Tero aika korkealta koitti. Joo, se on niin tarkka jätkä. Vauhdilla siellä. Ja tuohon kiloon kun sä et osunut. Kai tähän piti loja ottaa pystyyn. Ylemmäksi suoraan. Ne on melko laiskat ne siivet. Oho, todella. Se saa kerran jo yksi päin, niin pitää sen sinne. Ei alko mitään semmoista 3D. Hyvin lentää Stroxin alla. 2-metrinen tyro. Maksaa 200. Onko sulla kikkeri tässä? Tossa. Onko sulla kikkeri? Ei oo. Syno on, mut ei kikkeri. Niin on mullakin. Täällä oli Mä en oo varma, mulla saattaa olla. ajeta. Eiks oo Tero kiva vehje? Oh. Ei oo ikävä kyllä. Se on niinku ajomiehen kone. Siltä tää vähän joutuu ajaa. Tapiolle kiinni. Tää tarvitsisi saada vähän kiinni. Ei oo ikävä, täällä on kiertoa. Miettii ihan suoraan laturista 4,5. Täällä on nimittäin, täällä on vedet. Pysyykö se mukana? DS-volttiin. Joo. Kiva vetää DS-sätä. Kerran tein jotain tommosta, jossa vähän lämpäsi se akku. Tai ihan oikeesti jotain virtoa. Ai niin joo. Täytyy vetää Ei se paha ollut, siis se oli terveen lämpöinen. Joo, ei se, Teidän vehkeisiin. ei se liian kuumaksi mennyt. Täällä on vedet 2.
En mä siitä akusta, mutta kuin kuuma se motti sitten. Niin. Läpi vaiheet. Kyllä tää rupee jo vähän puutumaan. Joo, alas vaan. Oli tommonen nopea akun tyhjennyskeikka. Joo. No kun ei toi Seppo enää halua. Nyt joudutetaan hakumummot tai uudestaan. Niin on. Siellä on ne jarrut siellä jossain vitsissä. Ai ne mitkä liikkuu väärään suuntaan. Ei kun alaspäin. Ne toimii tossa. Se on ihan vakaa niillä. Kääntykö? Käy. Eikö se ole ihan vakaa? Joo, hitto kun sais ton ropellin seihin, olisi ihan kiva. Sekin jarraa kivasti. Ei vetänyt putter. Ei tää kyllä sen paremmaksi Sitä valmistaa ilmoitus kuitenkin noudatetaan. Joo, ja katsotaan. Ei se ole mikään heikkouden, jos se lukee 480. Niin, mutta sitä kun Ei voi olla muuttivat siihen enempää 510 tarkasti. muuttivat 540. Ei voi olla enempää tarkasti. Niin. Tää tuli nyt ihan selväksi. Se on nyt pelihenki. Että se on Optimassa koko 480 kyllä, se sopii vaan. Kyllä. Noniin. Ei touhui vielä tossa. Mut siellä on, toi on niinku, tossa on tilaa laittaa vaikka niitäkin. Se on ihan avaruustekniikkaa. Tiedätkö semmoista? Sellaista mitä mä en ymmärrä. Kuun ympäri kun ajetaan takaisin, niin silloin Niin. tarvii olla noin kyydissä. On se hieno 12-kanavainen toi Spectrumi. Ai se on vastari tuo iso laatikko. Oho. Ei oo kalliimpaa löytynyt tänne. No ei ollut vielä. Kyllä ne varmaan saadaan ensi vuonna kehittävät 14 kanavaisia. Nyt eihän Ei, siitä on, näetkö sä, kun sinne menee 5 noita pivoja vaan tuohon. 5 kanavainen riittäisi. Nyt vähän. Ootan nyt! Kytkin on off-asennossa. Silloin nyt ei yleensä. Onko se radiokäyttöinen kytki? Oi. Herra Jumala. Pitkät ja lyhkäiset. Ja kaikkea kallista. Siinä on valoa kanssa pimeydessä vai? Mitäs muuta tänne piti vielä kytkeä? Tuolla on joku jouto, mikäs tee? Onks tää joku valo irti? Muuta. Mitä näet? Tää hirveä... Ei kun niin no. Tämähän on muuten säätimen narupakka, mutta eihän se toimi siellä. Motori. Ei se sanonut ainakaan mitään. Ei kun mitään. tuli. Kansis. Laittaa sen toisossa. Olet väärin puhuit. Teekohan se puuta? Ei kun sit pitää laittaa vielä virtaisinen moottori. Älä vedä senkään piikuun. Tuonne Kelan viereen. Mä otin sen esismän. Mites tää nyt Muistaksä? Simulois siinä. En mä muista. Ei kun patsata ne alas. Yhdelle kädelle. Moottorikondoomista kiinni. Siitä. Ota taaempaa vaan sit ihan lavan vierestä. Ja sit se on se eins. Nousee nokka. Vai. Ja trai. Silloin lähti. Joo. Ja silloin nokka pitää olla 20 astetta ylöspäin, ei enempää. No niin, tästä vai? Vielä me. Okei. Nonni. Pannaan uudestaan. Noin. Vedetään siihen kelalle vaan. No pitäis noin köyhää sen lähteessä. Se vaikka se ei kato pitkään lentänyt, niin onko se yhtään rinnissä? Niin. Mitään. Ai vittu. Noniin. No nyt mä joudun päästää pallastus pois sillä. Varo nyt mä pidän tästä podistakin. Joo. En mä kaasuta.
Vitu vittu. Näissä Marko se tuoli? Joo. Ihan ei pysy perään. No niin Marko. No, mä tuun nyt tällä puolella. Alempana. Nyt tulee keskellä vatala. Olimos sen kierto? Hyvin ne näytti mahtuvan vielä. Joo, mä tuun alhaalta meidän vielä. Älä oo tässä. Mä tuun vähän Kohtaamisia ilmassa. Kompaktia vähän. Mä tuun. Älä käy. Tää ei ole